me joudutaan olemaan kaikki valmista ja nostajat paikoillaan. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Ja näin päästiin liikkeelle, siellä lähtee Saltanen-Hontanen kolmikko viemään letkaa. Seurataan, miten ensimmäiset kierrokset sujuu. Aitaan hyvin lähekkäin, ei ole varaa pienenkään virheeseen tässä kohtaa. Tuo on kyllä erittäin siisti ajo, siellä mennään aivan peräkanaan, mutta ei kuitenkaan osata toisensa. Täällä tulee ekat kierrokset täyteen siellä. Jaha. No siellä ajettiin vähän Hontasen päälle, mutta jäätiin myös odottamaan herrasmiestyyliin. Eli kärjessä haatajana toisena on Wallander, kolmantena Heinonen, sitten meillä on siellä Jäppinen, Silpola, Honkanen, Otsavara, Ruotsalainen, Koski, Niinivirta. Leon Haatanen vie letkaa vihreä auto tuolla kärjessä, sitten on Joel Wallander toisena. Ja tämä kyseinen kilpailu, mitä tänään ajetaan, niin tämä on itse asiassa Audi-sarjan viimeinen osakilpailu. Ja tämä kaksikko, joka nyt ajaa tuolla peräkanalla kärjessä, niin ne ajaa myös kisaa koko sarjan voitosta. Eli tässä on ajettu jo 4 kilpailua Suomessa, 1 kilpailu tuolla Viron suunnalla, tämä on 6. osakilpailu. Ja tosiaan sarjatilanne vielä auki, tämä kaksikko menee kärjissä, Haatanen Wallander kaksikko ajaa kilpaa koko sarjan voitosta, kuten myös tämän osakilpailun voitosta. Eli Haatanen Wallander meni toiseen tuplahyppyriin ja tuota kummun yli pää suoralle, siinä menee kärki kaksikko, Joona Haatanen ja Joel Wallander. Jos katsotte korokkeelle, niin se pieni kaveri korokkeella, se on Joona Haatanen, hän on se, joka johtaa tätä kilpailua tuolla vihreällä autolla. Seurataan kärki kaksikkoa, minä tämän tuplahyppyriin, siellä on kyllä nyt erittäin kova taistelu menossa kärkipaikassa, siellä Wallander yrittää kohti pitätä, mitä kautta oikein päästä ohi, näyttää sitten siellä Wallanderilla vähenevä vauhtia, mutta täytyy vielä se siisti ohituspaikka sieltä löytää, eli kärki kaksikko tuli tähän ajaton eteen, kiertää taas tuonne radan keskiosuudelle tuplahyppyreihin, Haatanen Wallander kaksikko, siellä on hitampi auto edessä, takaa kummallekin autolle tilaa, kerralla kiitoksia. Kärki kaksikko on pääsuoran päästä, tullaan kohta paljon 2 minuuttia, 3 minuuttia vielä ajoaikaa jäljellä, eli kärki kaksikko Haatanen Wallander, siellä Wallander vähän hipasi ja vahingossa Haatasta, jää odottamaan kuten kuuluukin ja näin saadaan taistelu taas jatkumaan, eli Haatanen Wallander kärki kaksikko menee tuonne tuplahyppyreihin, siellä on taas hitaampi auto edessä, joka antaa kummallakin kerralla tilaa, kiitoksia, mennään tuonne pääsuoralle, 2 minuuttia ajettu, 3 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Kokonaistilanne tällä hetkellä on Haatanen Wallander, Jäppinen, Heinonen, Honkanen, Ruotsalainen, Silpola, Otsavara, Koski, Niinivirta. Mutta keskitytään kuitenkin tähän meidän kärkikaksikkoon, koska ne käy kovaa kamppailla koko talvisarjan voitosta tällä hetkellä tuolla radalla. Tullaan tuohon kummalla yleisen eteen tuonne pääsuoralle, Haatanen Wallander. Ja tullaan vähitellen 2,5 minuuttia, ollaan puolessa välissä. Siellä on vähän kaatuneita autoja edestä, mutta ei ole häirin meno. Siellä on nyt yksi kierros siellä ohitettua. Antoi hyvin tilaa, kiitoksia. Täällä on vieläkin tiukkaa kamppailua kärkipaikasta, eli tosiaan Haatanen Wallander kaksikko tuolla pääsuoralla. Siellä käydään kamppailua tämän osakilpailun voitosta sekä myös koko talvisarjan voitosta. Eli Joona Haatanen, Joel Wallander, auto numero 3, auto numero 5. Tulee tästä ajautta edestä kurvalle taas tänne tuplahyppyreihin ja ajoaikaa meillä on vielä 2 minuuttia. 2 minuuttia aikaa ratkaista täällä. Haatanen voitti ensimmäisen finaalin, jos voittaa tämän, niin tulee tässä järjestelmässä maalin. Haatanen voittaa koko osakilpailun, voittaa samalla koko talvisarjan. Mutta katsotaan ajoaikaa vielä on, sitä on vielä 2 minuuttia tosiaan. Kärki 20 menee tänne keskellä rataa tuplahyppyreihin. Sieltä tullaan Haatanen kummu yli, Wallander heti perässä. Pitää tommosen turvallisen parin metrin värit, vaan auto pysyy toisiaan. Heti jos Haatanen tekee virheen, niin pystyy kyllä kuittaamaan sieltä kärkeen. Eli kärki 20 kurvalet on ajokorokkeen eteen. Haatanen Wallander kaksikko. Taitaa olla 2 nuorita kaveria myöskin tuolla korokkeella. Tulee tästä kummun yli taas yleisen eteen ja shikanen läpi pääsuoraan. Meillä on 1,5 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Ja tosissaan nyt siellä on kyllä niin paljon keskittymistä kuin ikinä vaan voi olla 0-2 kuskella korokkeella, koska tässä ajetaan tämän osakilpailu sekä Haatanen tekee virheen, Wallander nousee kärkeen. Eli Wallander kärjessä, Haatanen toisena. Jos tullaan tässä järjestyksen maali, niin tämän kilpailun ratkaisu jää viimeiseen finaaliin. Ja tässä on vielä yksi A-finaali tämän jälkeen jäljellä. Seurataan kuitenkin päänsin loppuun asti. Wallander kärjessä, Haatanen toisena. Meillä on 1:15 ajoaikaa jäljellä, muutamia kierroksia vielä. Eli kärkijakset menee keskellä rataa tuplahyppyreihin. Tuolta Haatanen tekee taas virheen. Nyt pääsee vähän Wallander hengähtämään, eli Wallander kärjessä, Haatanen toisena. Katsotaan paljonko kärkikaksikolla on nyt eroa. Minuutin verran vielä ajoaikaa jäljellä, sieltä tulee nyt Wallander linjan yli. Odotellaan vähän Haatasta, minkä verran se on ero. Siellä on 2,7 sekuntia, se on aika paljon. Siellä tekee Wallander viireen, Haatanen nousee kärkeen. Kärkikaksikko taas lähestulkoon peräkkäin tuolla pää suoraan. Haatanen jälleen kärjessä, ajoaikaa meillä on 40 sekuntia. Eli Haatanen kärjessä, Wallander toisena, mennään tuohon ajokorokkeen eteen. Tosissaan käydään kilpailu koko
tai kilpaillaan koko osakilpailun voitosta sekä myös talvisarjan voitosta. Sitten tullaan tässä järjestyksessä Maalinin, Haatanen ja Viesen. Eli kärkikaksikko tulee tuonne pitkään kisaan, niin tupla hyppyriin. Meillä on 25 sekuntia ajalkaa jäljellä. Siellä vähän Valander hipasee Haatasta ja odottamaan herrasmies tyyli niin kuin pitääkin. Vasta vielä tätä Haatasen ohi näin. Taistelu jatkuu, meillä on 15 sekuntia ajalkaa jäljellä. Ollaan viimeisellä kierroksella siis. Eli Haatanen Valander kaksikko. Ei todennäköisesti enää kerkeä yhdellä kierroksella päätellä. Tää on viimeinen. Mennään tätä pitkää sikaa, niin Haatanen käyttää Valander toisena. Pystykö vielä haastamaan? Katsotaan, miten käy, ehditäänkö vielä. Ihan aika tulee täyteen. Meillä on Haatanen voittajana maalissa, Valander toisena maalissa.